Buddhists, and welcome all to David Norgaard Dada Museum. My name is Katia García-Anton, and I'm the museum director and chief curator. Tonight, I'm delighted to introduce a very special event. It's an evening of conversation, music, to celebrate the launch of Lenges Hergi Satchal Fatnasa. Ready the Reindeer Stag, Push Out the Boat, which is authored by Frederick Prost and illustrated by Inga Victoria Pove. It is a well-known saying that to suppress a people, you must first destroy their spiritual values. Lenges Hergi Satchal Fatnasa upholds the centrality of Sami spiritual values for a sovereign Sami society. It gathers knowledges that have resisted hundreds of years of violent persecution, suppression, and destruction. Sami drums, Meavres Garit, have fascinated the colonial eye since first contact. And many accounts exist written from that perspective. However, this book is the first of its kind, written by a Sami author in Northern Sami, and from the point of view of a young generation who are fighting to secure a sovereign Sami future. It is therefore a great pleasure to welcome tonight respected Sami Duoyars and Daidars, Frederick Prost and Inga Victoria Pove, who are based in Giron on the Swedish side of Sápmi, and whose very special collaboration has led to this important publication. They will be in conversation with Lea Sima, a renowned Sami literature advocate and specialist based in Jokkmokki on the Swedish side of Sápmi, and Ailu Vale, a well-loved and inspired rapper based in Anar on the Finnish side of Sápmi. We will kick off the evening with an intervention by Ailu, who will perform the song Suga Suga, followed by the first part of this discussion. And then in the break, Ailu will perform a second song, Vidon Siedit. We will also have a chance for some refreshments, and this will be followed by a second round of discussions. The conversation will be in North Sami, with simultaneous translations offered to us by the very experienced hands of Mikkel Magnus Utsi. Both the book and a selection of the illustrations, which you see exhibited behind you, are for sale. So please contact Frederick during the break, at the end of the event, if you want the book signed, if you want to purchase it. We can do that through VIPS. And Inga Victoria, if you're interested in having one of these very beautiful illustrations in your life. So now, without further ado, let's start this wonderful evening to celebrate the launch of Lenges Hergi Satchal Fatnasa. Thank you very much. Teillä on ottaa ajapessa alki paneella saakastella, mä tekkar finja alkoin. No, mutta kiitos. Ja täällä Fredrik. Tuossa ollaan orrakirji. Mi ille oudal leimas. Ja la huolo vuoretaan tämä kirji näin. Tällä kirji mä se huolo tiedu, mihin tullut oskupirra. Kuautasa pirra, kohta tutsu, tällä joku pakaus, kohta kalka tahka. Ja näin, tässäkin haluan vähän enää, että oppasuvu saamme joskus tässä visutieruhmi sahtaupa alki hohtsake. Se ammas tällä muistelus tupirra kohta halki tahture matki kuautasin ja tämä voinnallas vuoroin. Ja tällä hui ollut kovu tässä lassin, me hingen Victoria Lahabmen. Minä ei muistella fiinaita, että olisi tämä matki. Tällä hetkellä, kun manga osi tämä kirjin. No,
alkun halja järra kohtunne poori jutta jalli tagedji ja manin. Asu dalei vähän imaas niin, että mä oon muihin juttahan, että mä galkan aginis juhkit tamahtu vai että mun maatkin itse galkan lehki jooga me mun muihtelun olmuja. Mutta tässä aikkin ala mä algen doudut, että mutta mä oon kun mä algen ootsat, mulla itse tarpaan kirje, niin, vai joita, niin, mitä kun sielläkin minun arvevieru mun. Että niin kuin mun on tahka nuu ollut teko researchin, niin, että mun lohkan ollut ja saakastan olemuikkuun ja tutsun nukunaan muihin. Tutsui mun vastas, kun audassa tälle kuokti tuha akta. Ja täällä aion tällainen huijulupargulemas on teko vahpat, minun arvevieru pirra. Sihke tai että kun nahahkat ei tieruit ja praktiikkalatsat ohpat arbevierunai. Ja te, no, tätä kun juttu satte, että mä kalkan tälle kirje, mutta mä aikun tälle tekkä tehty kirje, tekkä perä koikki tieruit, nahtalei ja niin, nahtatudzu ja mutta täällä ei suomessakin huumahi muu tsaalli vähän enää ellikirji. Että se logoi mun ja iitohan niin saat tekkarkirji tsaallit. Että tuverte tsaalli tuumuittelussa. Että te olmahan haali lohkata kirjina. Mun on tällä perätäkka koikki kirji. Me ei olma pitse hildo ja toppeta te mieska sulle. Ja takki taev tuhi mun ja lei Inga Victoria. Kiie. Le maittai illustreeren mun kirje. Ja dat monen huijelullas, kun se on huumaa hii muuta asia. Että niin kuin te saattai tuottaa mielläkin tevas kirje. Ja tuohan tuossa ei reveä, missä itse alle kuuden kuudessa kiirunis, kun tuohon kautsin blogin. Ja tuossa ei reveä taas, leikkuus teille jo valmas juttu, että taas on selvantaa kuudessa valmis tämä kirje. Joo, täällä ei juuri oudella, mulla se merjan kirje makkarakalkaa lehkit. Ja mulla oli sen teko juurthan tämän, että okei, joo, mulla oli sen tohkaan tämän, että joo, mä verran täällä muun muittelussa. No, kun mun hulkin tämä kurssi, täällä ei mun tiihtenä te sulli. Ja mulla oli sen, mä olen jaki mieltä, mulla on hirveän ollut täällä. Päiväkirje mesti, niin mun vaasaus, että no mä olen sen jo alkan kehtsä mun puolesta kirjeet ja mä ajattelen muittelussa, mä teko sohpetakkar kirjei, mä teko maht, että oudan puktita muittelussa ja silläkin minä arvivieru. No kun mä olen tämä kurssi, että musta ei valmas juttu sulle. Kun just te tiedät kiiruna kurssi, täällä ei tässä kokte kirjeetalli pohtaan tämän kurssin. No, että millä täällä kuulin huilussa, että mä noin nupuori just tällä. Saavan, missä pohti lasikirjit, kun minun parkkuun loktiksaamme kirjalla suora. Ja täällä, missä lohki näitä appe, Ailu. Mulla ei tule lohkan vaasahus. No, tahti jos älkkiä tiedä, että kun mun vitsän tämän kirkkioppe sajosi, sitten kun mun odotan tämän kieltä, että mun vähän kähtsällä, että kun on nufinja kirjeet enää jo olkkosväini ja kun mun tohpien tämän kiihtii, kun sä läkeet enää nuo kieltä torkkista ja enää nuo juorasmin tai semmoinen, sä kässiä outalti enää käyvän nuo manja ja kirkkiin, että mun kautta asia tiihtynä tälle hui erinomais kirjeet ja tuon. Verhtin tietysti toivottavasti, että mulla on tämän tällä muottivahkusten lohka noille jodanisliftuna, että hän tietysti hui tsekkallis kirjaa, että en lahka, jonka tohko verritte mahtsa huimänkivelu, että se kohdellaan nuo tivras tietuhat, että enää tietysti nämä jodanikko tuon täkkärkirkki lohka, että niin lahvel alamalahka ei suuttaan puhtaan tietut enää, mutta hui erinomais väsä uskallemaan sen, että tässä just huivuasta raahkatus just tätä nektyä, että tässä olutat vuosihmassa kertiehtumman illäkäynä kostia, että tällä nuo just nuo naamuhjehti väistäs häve kirjehäämistä kertietu, ja tästä tahtaa, että tätä huipurrestina johtaa kiehtalavainta ja nuo persoonallisuus väsä usein, että tätä puktailla saakka nuo
toivottavasti ja pohtaa hui laahka tiedä ja tätä suhtsaa toivottavasti tätä muistelussa. Heti jos kyllä muistelun häämistä tähän kyllä, että joskin säämällä tsi hui vuosi mai lohkat. Mutta tuota mun kielestä sen perustuvan äänä kuulla vielä tämän sällin prosessa pirre ja vennuo mai Inka Victoria olla teynen tässä tai kovaite. Muohtala outanan tunnusta prosessa. Joo. No, tätä mun mielestä prosessa just rääkkäri tai kova, että hän mä hänen kullan outal, kun Fredrik Älkikin sälli tai kirje. Mä hänen kullan tai muistelusui ja sun väsohusui. Ja tämä ei muhti minä muisteli tai mun ja teko Älki, kun Fredrik slättäi tai juurta, että tämä mukaan hän mukaan sälli tai kirje, tai niin kuin tämä letsä haluaa olla muhti, letsä herran tehdä. Fredrikis, kun täällä kirjii just tätä tuojipilta, kohta tuttu kovalassa. Ja, no. Ja te Fredrik älki juuri hän, että ei tehty kohtokalkkali täällä tätä kirjaa. Ja te, kun mä olen jo outalis kullan Fredrikka muistelussa, että mä olen tehty nähtä kaikki tiedon, kun hän ei ole nukuhkas just tässä tekkar erinomassa. Sietnjälis muistelussa, kun Fredrikis leija, missä oli pizzan tai kirjai. No, kun Fredrikille mun ei alkuun muistelun tehtä muushan, pizzan, että se juuri takaa tehdä takkar kovaa, että makkar tähtä kovaa maille, mihin lyhtsi vai no. Ja te lohkaa tehty, että hän ei tiedä, että muussa ei lähdetä, kun mä kalkkelin rääkkäri tai kirjaa. Ja de Fredrik han är nog buktan savalta gott. Ta livsikalkan lekki mielte tehe. Ja ennen vähän saite vähän ennen sietnelle putsillekin ta muistelu sanoi ja monin tälle sitä hällä sahta livsi just takkar kova. Teit kapihtali ja uusi. Tona muhitu Kalle kovulle se maalen ta kirjai. No, maalen kuktsui ja kolmologi saita. Ja mä jäähkän tälle sulli kuoksui kolman uppilokkova okti puhta kirjan. Tämä on johka aina illustrasuunnalle tuota ahkan. Tämä on, että tälle muistelussa, kovui muistelussa ja tälle tarvitsisi ottaa haami ja saaruko samalle teikkoauta sitten. Ja. Tälle, joo, no, mä olen johka kovua tahkan tämä kirja, ei ole outo kapihteli. Ja tälle just tätä kapihteli, mitä silläkin just tätä, että symbolit kovaa tässä nalde johke tihtu kouluina. Ja tälle Fredrikille rääkkätän teihin kovaa. Tämä on Fredrik, hänelle tihtu systeema johke kovaa tässä tähän keuri. Mä olin tämän kouvalle pitsunut. Ja te Fredrikille jäs saarkon tehtyä. Mä olen näin sun tihtori pitsa tehtyä. Mä tälle, että lähtöä Fredrikille kähtsän teihin kovaa. Ja iinaa mun juttu, mä juttiin olla hitalaisen. Det kunde slemma stackar feedback ja oftsparg vi kun kovu ikon. Jo dalle olo oftsparg lemma sen ja det målen mohte min helgon go vet nej. Ja sitten orrasi saara gott ja sölle nu se ivo lemma sen att sulla dahkan dan jocke gerti. Ja målen buktan skissa ett ja det go ja sölle gertsen det go hevit ett. Nu att man ge va i kobban den go mä oon mahtan sarku, mutta mä oon tuota-experta hänelle Inga Victoria. Mä oon vissu, että ei tiedä ihan kaaltu, koska olette ihan roggan tää kirja. No, tähän alki, niin että mä oon en... Tää oli orro tjaihus, millä ei toppe johkamohkin aitte museen. Ja det måste man gärna att det är tolos kovada sätt. Ja givrigt, ja kopptajt. Ja. No, det är lite mävreskare johke saami koulun doppe. Ja måste man gärna med det här hodet kom och galgen raka det måste vostas kovada sätt. Ja det måste sagas din ofta en paregin doppe gille nu sivu ja vuosi muvisu tai kaarit. Ja det måste gå lätsen vähän ja att slundorna att mutta man i nippmir där ett det går sulle mutta det så bloggar att o mutta han lät till gion
Alltså när han är manka kirje kos sahta gauna tai tieruit. Att jag det oddsun mod evt och sanu. När mot ingen kirjet tieva det kan dolos. Nå det kan texta chakalma sa ja tutkan kirjet ja det kan hui sama kirjet. Hui koikki kirjet mutta musan le det kan polli perust upp min omolohken bere det går jalla ja. Ja det manjil målen sagastan olomuikun. Ja det må dora målen sagastan mu etni vainin olo. Så han lei sus leiva hadekka duppal London ja vai kohta galga tielgetan. Sus så lei hillegonda arbeviero. Mutta lihka sus lei perustup mida se lei dego tsohken olomuittelu se ja. Ja niin, mutta mä hamertin, että kun mesti paghi suu muita oli mun. Ja mä olen saagastan jätsä porrasi, kun sikki tuojari, kun ja jätsä ikun ja aalu kehtsälän jäärähi. Ja niin, ja te aikkin ala, että kun olmos, että kun ipmida tai haasit purppu. Tai niin kuin tällä lovuus laikit tuosta as, me ei verrattu, että kun kessi aktin ja. Ja de nanu normalen bargan. Paljon kun muisteli kot halki, kotta han ilen to direkta valli tapalka. Yes. Joo, da han lei no nuoren manille nu de go. Men dire go magal kanzelle che molto mo de go gjort hade no alla lo. Ja. Ja det går må vara rätt sen norran ni jockelad så man inte går dåden att det må måste det gå sadde servo där gamla i kostegen ni man har stas ta olika das mot och malgen jäga ett hur i man stinka ett ni ja det när han kokis muita jos mulle tällan dabirra kirja ide ja de aikken ala nie malgen de go ipmedit nie kuit vai de go man vertin de go gauna choudo sadas como galkan das pesa ier som slad den go norran man de go ha pallen ja att len go mo pierra le mi vai nie. Ja de no tjoftus han satta i som en sladze mannat taasa att det må tudsun kova taasa ja det går må gehtselan bere mannat ta min arbivirru ja vahpataan som en sladze. Ja han naabere går muitella dalle vaha vattis tjelleget ekkar asi mutta må olen gehtselan tjelleketan mun kirjin ja te mä jaakan taas mitä makka dalei muhtin muddu i goike. Tätä leikitä hoosi, tätä personilla soosi, mat kun on rahpasi ja reaalatsa muistulla just te kohta lei ja ikä selge fiina pu muistulla se tahka ko lei tolle to i pala muistuli koht kohtolle te ko ähpelikkustuvun ja kähtsälän ja outanan ja visupelitas loktauden. No le mesti dohta. Den ingo tälle paltuna slema sen. Da han ille bere tsalli ja tas jordagit. I moindi i olles maailma, mutta go ikki saami maailma. Nie. No att mutta det må må ojnen att det går tsalli dettin må ojnen. Den ingo man epin mangi att satan go må dåran tsalli. Mutta tsalli dettin må ojnen att det att alltså Olmo han varit i ippmedit att det lebbare tabalas Olmoski kille det går mannan där så jag det går att det alltså att det må inle era namas männjakelagen att det handlar till Jocke har skilt sig att den mannata där så vai vaasi takkarit niin att det galgalehki
tjelkasta, att det är johkadze, just det är saapmelast, det är då arbevirro. Då sa att det är dacka just se med matikumma. Ja. Tällä kohtaa tällä vähän palttunas, mutta lennä ei tähän, että otsuko päätäällekin takkari, kun lemmas nuo jaska ja mesti suollemas visu takkari erot, kohta oli juttaan tapira. No muu vegan hän lei nuo, tällä jakta akta puores olmoski kutti da arpi. Ja aikku jadita muu etnai. Etni kiltti, että se logoi sovali huolella ohtusvastuus. Ja tämä on moitten, kun mä olen sen unni, tämän kun minä olen ollut sun luhte, puolana luhte, nuo kun mä olen jallan sun. Ja tähän oli aallot, että tiekuus kiellä, että minä vertimme sellaisella tiekka, tai tuota asiat. Det är allmänt sagt att det börjar täcka dablas asin och att jag har gått hos dig och jag har gått till nya nu. Ja det sin jocke kaffet uppe och sagt att det börjar täcka dablas asin. Ja det vaxtaga somis lohka. Det är ju kulaa mus nu vaivi, att det mus nu tjälke pautsas vai mus leda vai tuo vai. Ja haa puoran logo, att det joo. Jocke vähän kaffet ja det vähän ganska gädsen där lockat, att nu has mai sagt iskatu då du assi, att det meto jaka. Ja det är almost mer i, att jo. Okej, mai iske. Ja det man aika latnje ja giddi uvs och ja det kullen bere mig så parkade upp ja det. Nej, nu att det nu tjekus, att det är No mun ippiden, kun Edni hän ihan hankin saakasti tai asiat, että minne kotiin minne tämä arpiviru, tämän jaska vuoreen, että tämä hille, jos minne haalillekin äkta sihkara, että tämä jaapma, täällä teemme kalka hyvätkin, no mun juttin, että täällä mokoilen vuostas puolevakin iinaikkuu, det går sagt en ju att kita godden processen. No mun hade sen väl kul lasi det tien just nu on outti polva merka sumissa det nu on uoppa hätsi merka sumissa det oske luentula uoppa hätsi ja kärri mailla uoppa hätsi tälle kotanja uoppas mutta on namo hittoppi maittai ofta nuppia alamäkiestolla katsan uhpu että mie sumierka sumilalle mä san tän tuu mätkis. Joo, tämä soittaa ehkä, että tuostelemus olmoskeen, minulla on aginist eivon. Ja täällä ei ailu kauppavaini. Ja se on reagai koodogenjon oftsan plohkat juuri nielilukin jäljiä. Ja de olu taapu vai sun elimis ja se on pajas, että ei toppe vuollenorjun. Ja de raves olmotsin valti rokitut jätsäs saami identiteetta ja teiva jätsäs vega vuostas kerti su ellemis ja de som är så aigu valdi rokitut noide vuorana ja alltså kaftsilu logo algo gedzin ja kuas Delle där han lägger äktan i att där hela en loppi i saga sticker där birra. Ja så mojtar i den birra olo. Att man i saga stämmer med den att där hela en galbär. Mutta så var likostova i det går vahpata kvansta. Ja så må däven gåkte då han gällige. Ja där delle mo ellen det går olla sitt. Det går nada som är sladdem och dali må bäsen vida sig på den igen. Den går man lite sen lappen. Man har lite sen gehtran i esen i bara mot och ippminen att det må in musile stivra i upp med må in tosta satt in i esen. Ja. Mot det må gaunen så. Ja, dali målan nu gittula stas. Att det är på hoj. Tuo noille vähän ohtsun
Ailu. Väätä iskä, ei voi olla suora peli. Tällä tässä on tapa norjun tässä on muuvan stemme fra Sapmigiri Paks förlag. Kos Ailu oli tällan teivistä joukka kuului, kos ta väärät ja vähän varjemailmiä saami ja saattaa kun muut oli vähän tienpirra. No joo, no taas mun tietysti lukten maitta ja tietysti taas varrattiin näitä jooga tahla lemaisen mun jätäkkärvi ähkenään vuotta. Just tämän tehty tahla lemaisen nuu unnään tai tehty vatsumissa. Että mun tietysti moti olo, mulla on te aivan kehlaten säämi RPV rupirra halla, mutta tahan tehdä patsan alle, että enää nuo kuihtokki jätäkkär nuo suellemas vuotta. Että mulla on tästä lahkoa, annan tämän vuengalaisvuotta tämän joogapokte ja kähtsälän toppekaun tästä takkeen sullalaisvuotta ja mä iskan, että mä heiviä, mä orrottiin enää nuo luuntolatsohjat ja tällä mielenkiintävässä, että tämän kirkkiston muihtalla, että ei tihto nuo sullalaisvuotta ei pirra maittain nuo, vaikka nuotan, että koorutisella tai tihtoa, että pelata kolmasia vuotella veinga ja häkkä ja vaara. Että mun kannan taas estinä nuo sullalaisvuotta ei maittain, että joogasilla maittain tihto chiliken voi ihan pelata tihto nuo kohtsuvan chakra mahla nuotina. Ajattelen, mä en mielelläkin, että olisiko takkella kuihto huipua reservivirru, että tahla jos maitteille, mä sanon takkeen olo mun jonkin ehdolla nuolle, mä sanon luonttuin lahka kaskavuotan ja ajattelin kaunoi tai alamoin tämän ärpyvirusta sullalaisvuotatte. Ja mä sanon mun tälle vielä tajas. No ja oppa lohkeita, että tahle ei mä mielelläkin, koska on puhta houtan tämän mankkavuosistaan Sipirtjää nuo alkoi tähän emialmoihin. Lahkonan voi ja sin RP-viru, että tuon lähti joskin Iestoppe Finnan ja johtajan ja uhpäsvan tai että ollut muuta, että täällä oli myös sen sihkari Mai Timbras vahpu. Ja että kallelee mä sen asu kummallan lohkan, tai niin kuin mä hän haaliin puhtaista ahti, että niin kuin taakki haalaa, että kun pahtsii vuulus, tekkar olma, että kun mohtaa lohkaa, että joo, mutta tähän lepere. Tähän lepäin tekee takaldulle tuohja die lohkan ja ei mutta tuohja die tällan ja saan haali pärä teko että saani liikkun saapen että se ei keihän aina pahpat ja tekkärät ja etnologat ja vera maat vierro olmokille manna min luhte. No te maan haaliin puhtaasta ahti näin no, että mä mahten teko tuoraasti että tähän lepäin pärä teko tei pahpaisa ani vai niin. No mun lohkan huijolo Sibiria ei me almukin osku pirrana. Ja tähän le ollu lagapu. Siin hän heitte olusa toppe oftsun blokkat juuri vihtarologun. Ja de alge vasko soviet lihtu kahtsaiper. No tähän le huijolo me min diehti Simbirran ja. Ja de mua algen puhtaas tahtit. Ja de mua aina nahte aasille juuri just semme laakanat. Toppe ja tappe. Det går mongoliast nej. Det är alltså denna veckan man kuhkin. Ja det är just gärta sin arbevirro. Det handlar mest om att sakta bara målsum namajt. Det är ippmillig namajt. Ja det går. Det är nog att man jackar eller dåta. Det går malgen lockat. Nu man har algan gjort det. Det är akta alla moja manka gela. Det är med mig gjort. Ja missan le badsu dollu dappi ja sis le badsu dollu ja sis laavut ja sis le, alltså det är väl akta kultura ja manka kiela. Ja. Jag kan hekallan olo tein teka, että muhtin saa niin manille sömmelaakana. Leka arpa vai mieli? Jo arpa. Arpa houda bänka dihti. Det handlar om att johta. Kovada sen nogo terppa yskalga einostit ja arppale hui dolu saatni mikä on altai vaarin nai altai vaari tuompelden ja nahte dahan le mei tuha miilla ja dasle sullusas merkas upp mit tyvan kodaappi ja tyvan le ta doppimus republika Sibirias och dalgo pohta Mongolia ja de manka deka saani ta helbere dat arbevirutelle saani velmolle semmelagnat tuossa le
säga hos när i Stockholm och alla på Östasiatiska museet kosle tutsun taitaka säga hos si ja toppelette tolus kuauta samalle kaunun toppe ruohomuseo varkan ja Frankriikan ja lette kolmu saami kuauta sa ja akta Sibiria vai jo kolom kuokte uppmi saami kopta ja akta lullisaami keuri ja de akta Sibiria rumbu just allt här i varen. Kun mä kehtsin teit juuri tällä oppa säämälaakana, mutta Sibiria, tää oli ihan storit. Mut toki niin leikki tilkuhusta se, kun sä olet tällä aggamanin saamille unni tutsun. Joo, tähän tätä porrasit mevreskaari, tai orrut, kun tälle se vähän storipu, jos alkaa iskat. Niin. Mutta kun aikkiin ala, kun saattaa vaarallas, te minne kaunan erinomaisesti tekkari malle, että kun me olemme olleet tiehkan, sinne pitäisi tehdä niin kerkki uudelleen vai no, tälle huijunnit. Also, tälle nuunnit, että saattaa pere zoggalina kaafti sisään ja ohtsi pitäisi. No arvioimis, also, tämä ei ole pere muokilleen juurtaan tämän, mutta ollut hietsääkille juurtaan, että hasta lei daadihti, kun lei teko, että saattaa vaaralla, se verti mahti alle joraani tiehkaan. Pizza jere, raadza jere. Ja tälle muhtimin, tälle naunnit. Tähän ne mesti teko, että tuosta kot olla tämänkin. Joo, kas mi väli pottu. Heille väli. Litsi kaali lohka huosata, Fredrik. Te kus kirjii? Saattelin. Smo luikkan tuu kirjii. Okei, no mä olen valjennut tuo muittelu taas, mille tää tahpohu vai patsel kohtelu jakia ikinä. Mutta olevan väydän alle saakka mun muittuita, niin kuin tälle jooga mei muin liitsi juurmerian tahkata naa otne. Mutta kun olen nuorra, eller vähän nuotte juuri taga heille juuri tjälkäs muhtimin. No, mä kallakin vietsä, että auna saa mun vuostas kovatassi. Ja tällä doudu, että kun täällä ei puoli heitti, että mä verran vietsä, että no tää dihte sattai, no kohta sattai. Ja hän ei muulgen joikat, kun oli neljä logi kohti kalma graade. Ja musta ei pores en ha plastipulka muu mielde. Menja mukalgen teko kessi roktu ta paakki. Joo, mä juurin bere, mä saatan bere lasi hitaassa, että tää kova, mille kullu just tää kapihtali. Ja tämä muistelu sitä lee tämän taajahusan taas. Ja te lee just teke kovaa, mikä alkaa salmustahti tämä mei Fredrik muistella tämän kurja elinle. Ja tämä lähtee tämän mun jälläskoon, mutta tämä näitä, kun pitää mun muistit, ei vaivit, mutta no juu. No naale, mä olen tuigan ja visuille mannan verrut sulle. Olli en jäggai, nubbi kaatti oroi kuhkiniere. Leikona koutut, vertiin vunjasti vähaudalko rasten. Tsohkien jäggirauti, kessen madde lossas vunjanasa oudalko pitsen luhka, junihouti. Jekkis leinu tjoskis, ahte toudut, kun junnikin ehtsi kahtsa iiret. Kohal mu peisan alkimus laadse rastade. Letsen keivahan ilaulu vuimi keessi hetsän marrasluokka pajas. Kiera ja jolki tuarkistetse.
jos mä tolan sapihi vai kiera hei voju. Kehtsälin pitää kiera ei sapihin alla ja tolla pessu takain kitta. Hoikatin julkikun ja kessen pulkkora oftus kuulimatta mehtära. Oudal kun ippmirin ahteta imana. Lehila lossuot. Pulkkur vujui ja veeftäi. Meit takan. Lehila tjoskis taas tjohki ja juttaa ila kuhka. Jos man oli hoika i pulkkura kieraikun. Karren sapi pulkkurivas. Tollen pulkkura manje geetsi vullin. Vahikalgan vudzut ja hoika kohten. Vertiin kukkadit ja hoikat. Tamanai muhtelei lossat. Vonjana sa toudoja teko niippi joddakis. Nuftaha njalki hetse ketsusaikki ja vertiin pisani johki viraa meetera vonjastit. Voimelet se tuorain alkan nohkat. Hoiken ja pisanin, hoiken ja pisanin. Tsutsun seunjatasas, kasku jekki ja posistin. Tjauji huikki ja varkkai. Puolaslei niellan visuut. Vel jurdaka kelletse pisanan. Koruhi legganan sahtin. Teko tollamille pelle jaatan. Visulle jaska ja seunjat. Teko lisi mannimus olemus. Maailmis. Nuppe kaatte ilano kuhkineere. Muhto leide ko inna koivsi lihkat. Verte lihkatal. Leide ko jietnami kullui. Tohpien pulkkorovas ja valden ofto lauki ja devel ofto. Tuon lukuhta ofto sain takia tiintä lukuhta ei halemus paroku, me ei misahti tahka. Leitsenke akta vuora voinnaikun. Saatko tilkettä? No, tälle huidealas. Jos juurta nuo, että olmokkeet ei tego tohto etsäse etnä, mihä tego tohto, että ei paatti, mä saatne sinne etnä, mitä sinä ei ole tuodaan roftun. Ja tego tähän joka me vaellumesti olles arjemaailman. Olmolle, että kun raafis sielu, mä perä vaelti pirran. Ja siinä ei tiedä, kun sin tuottaa rokituleekin. Ja tehän le, asu mahan kehtsälän loktet tasakastella, mä tämän kirjin näin, että heillä perä tuottaa karra aasi, mihin me mahti sielläkin saa, niin kuin Tanle tekkarietsa tälle jietsa ilmit. Ja tälle teko simpere vuoridemin. Tai niin kuin sinähän toudemin. Visu paikkit, visu vaarin, visu jaurin, visu hiekkin, le minnamat, saaminamat. No, tälle teko te minä vahpasa sen siitä. Ja tämä perä vuoride minun suomessa lähtiä lehuoredan kuhka. Ja teko moi ahkan talitsi ohtusparku, militsi vähkään sihki min ja sin. Tähille perä niin, että tälle jooga miadda dunja raafia niin, että tälle jooga hietzana. Teka tietnä li taasin. Ja tähän lähe saakastalla me vertteloktet, kun jo lähe takkar kirji. Kyllä tuohon lukukirjin alkuun tuohon alkitamaatkin paikallekin kauna raafi, mutta pori tässä miha eina lassin. Mun myöten tiellä näin fadda, minä tuo parkka hullu ailu. Tiedät, tähän lähe suuka suu kosumikullut, kalka tiehti kosuolekit, niin näille sullut. Lekko juttanti. No, Natalla, tietysti mä oon just nuo Esan musiikkos, mä oon liian outan pukti tämän tihtolahkajan tässä tietty jurtaa ja tämän oktavuota, tämän laasluntu ja tiedä. Tahla just tahtako tämän äikkiä mä en missä, tai tämän äikkiä älle takkar mä en missä, millä hui
puotsaasti ja nähtä olma puutse ja just tätä varaa kouttaa siivalla tahtaa rehtasalla patkana. Ja tämä on nekty, kun tämä prosessa outena kolonialistalla prosessa, että just tämä dekoloniseerin lotasto erinomaisesti halus, ja tämä on väärästä, että maittaa isoras mihtilmasta kirjaa. Tämä puhutaan huiteen nämä kievahalatsa ja vuudolatsa tämän outena, että maa ja mierkasadat saa summiahan tämän luntun. Ja puhutaan just tätä saan tässä tietty prinsippi maittaa nuo, tseleka nuo, raavaa ja tiedä, että tähän just tänään tälle ei. Tämä on missä pontu aiki. Me jatkin mainilla. No de. Mutta olen noin nuohtaa kirjiä muistelusta, hänelle osin vähän stuori muistelussa näin, kun orun vuohtimat täällä meidän rapasvuohta tai kun tai asipira. Mä voin aina Instagramille tiedä vaan innukki nuaitti, mä muistelin kosin pareke ja kehtin Reservation Dogs, toppeli olles osi tää takkar asipira. Oinen taas sai ja suulpak, kesle podde, kekke näi lokte zäkkää rashi. Ja tälle ena rapas vuotta tai nashin. Ja tuon omaa tukirjiin, että tälle orra aike voina pohta leijotap. Saatko silke taas vähän? Joo, kohta kalka tehdä alkit. No att så var lockat manimus tjore vihtelö jagi. Lä historiella att selema sen akta aina stora spjäkastat. Ja tälle olles vaari maailmen ja miehtä maailmen olemme lodson kulla. Että dame ei tuohi maatte koska me dame ei oino ikä kullu tal, kun tolle kodsoin alde. Tähi kaunu. Att det är det där tjälliga materialistallas aigudat med lemasen. Ja det går olmo le alu doudan ja vainan ja kullan tinkkeit. Mutta minne, että det går odzon kullat, että i mutta lebredu aivin. Ja minne humani, että me taas mankkasa, että nuutta lei. Mutta nu kun mun täällän kirja edelle orra aike voinja pohtimin. Tän niinku jooga meillä nuu paski ja nuu raanis ja nuu koukat tai saatte pistit. No tälle edeko tälle jooga meillä reäytän. Ja tälle mankkailla se reäytän. Ja, mahan niin ihminen oman pirraa leike. Ailu saakasti tämän pirraa munjan kuoktuun plohkai. Ja mä teko bara mig orra aige vunja. Mutta aikin alla mä teko ippmirin meissä saagasti. Ja tälle vähän vattist sille geniä, mutta tälle saagasti tällan le tälle teko rahpasan enet. Ja tälle vaan maailmin ledal orroa teko tillin ja tämänna saagasti etsä aasit ja tälle enen. Ja tahille sahtin perä daamille karas ja nieliä tiekat. No. No tonhan mä itselle tämän kirkkistä sahti ahlei erinomaista tähpäusko ton uohpahihtasto tämän. Näitä vuotta pirra te käräsi osaatte toppe pohte säämälät se ja tsohkanet se. Tästä kun taas muisteli hän, että tämä on tähpäusas. Ja joo, tähän tähän ei goda ta puores aige vunja da orro aige vunja te go satte dekar kollisiona ja adzolokat. Tähän ei da lei akta saami ja akku karas jokun sin valda akta vora munjan että tän en go man nu go ma muittelen oudal pottu mainen agnes jurtan kirjitallet. Ja moinen juurtan johki tämän genjange ja moinen manjimus me emme ole sen juurtan lei tuolla kurssilla.
mutta vaikstagalle saapmelatsat kehalite go valdi roktu sin sin vunnilas arbeviru ja sihte mu tolla kurssi. Ja mo mierihin viimat ja tälle jakta niidagi huma imu taas. Ja det min oatsoi me valle karra reaktsioona tappkaras jokun. Tälle akta saami avissa me muin naamuttaa, mutta mä olen zallanda naamaa kirjeen. Siinä meri, että se talli muu min birra. Ja se somaslaatse pesan min privaata Facebook-joukkui. Ja bre vaadzan taajaltaga ja saani taas ja tego rahkadan artikkala. Ja taas alasin mannan pahpaluhte hirra, me soatna da birra. Ja din sahti bete bara arvide mei pahpa lokui. Att ja de nie. Ja de leakta bare sami ahko doppe gigile i da kursen. Ja så lei nuus uhtun att moi ahken så galka ei bare paukki hit ja uollegi toko sin kanturi. Ja så tuoran så eftu i dahkatan. Ja så han lei bara så den där ekin gos så i bestan ge geva i etas etnigiella ja så det lei man sen de internat skolun ja na te så suht och hirmet det logo att det dal min lekhetsa le min valde min vunnilas arbe vi ro roktut ja sin te alle dakkar beikkait nu så logo ja le borre kullat ja vainet. Mä juttaa, että jos kalkeet olet näin ollut oinun median saakasta tai koko kalke pukti roktokautasi ja vuoskaje. Jälle lohkona tälle, saatko muut vielä teipirra näin? Meitä juttiin. Että oli tietää, että man tai saat aina ulmille ehkä, että kalke pukti min vuoskaje. Joo, ei, mä olen parakamme oftoin. Mahtsahan asin just det där. Alltså fysen att mahtsa hit kokte meureskari saapmai. Frankriken. Frankriken le kokte meureskari. Alltså just det där. Där lätt toppe Stockholmen ofta tjejhusen. Mutta leima san Frankriken guhka. Ja man on aina makka processa och där leihän vain. Ja aina nahtele huidehalas niin ajattele teka akta sa savon processa att min vadzo roktu tai fyysellä smeureskaarit. Mutta de sen maikki hänellä nuo, että tällä gietselogi kaftsi meureskaari maailmin ja miehtä maailmi Euroopan storimus ossi. Ja de odalgo mille maat saan visu dait saami vorkkaje. De visu olmo talanjan le aiga jo jaapman ja vaeltuvun. No dahi saattele ehkä min aina ulmilla, että da eska delle min saavun. No mä oon lohkana, että min saavu delle, kun min alki was raakkadit meureskaarit ja geuhaiskohtit teit. Da eska delle min lehte, kun saavun, da niinku de minne valdan faamu roktut. Min aamasti jätsämme faamu vas. No nu, ta en uhti min itse, me mahtsaan visu kietselugi kaftsi meureskaari. Jos min kaunatte kolmo vel. Jaha, te prosessa horrasi alkade. No. Mut manna liiko eelas kahti noa ite vuoroa kuautasi haka. I goita arbevirulas naidu vuora, da koi teille tego joogami vailu, teille tego liitsi peyydimas le tussi kolmo jolki. Tam sahta tego tsudzu niemuhtu. Tahille koi staras. No, tahan le huidealla soassi naidu vuoran. Mutta elas kahti noidu vuora, taas minä tarpeen teit oloskaarit. Taas minä tarpeen orroa
me yleskaarit. Me holmulle raakkaan ja me sen geevahit. Nä nu. Tada nubbi, te go maatsai tai toloskaarit tähän leenetekkär. Ahte min tego min tego akta sa stasin galgatte go sabbut. No, mä kuuntelin täällä tämä Saami Ritma-podcasta med Jakob Jansson tahka ja tuppeli tutki Runebliks-hagen mun yhtä liitä parlante tygge ashibirra. Ja tästä vähän on mun jätte silki meureskaari nuota, eli teko tänä ikki telefona lyhti, että ennä takai visut. Olles edellyleitä meureskaarin. Tein taas kehtäi orrasi. Talki ja noin viitasit. Aina kun takkaan pahtuvuoro. Niin. Tämä on minun aina, mutta minä olen kosulit saattan lohkattan. Tähän ei tähän lee ja leivuakin, kun tietysti me tapuva ja saa paikin. Ja niin, että joo, muuttulad. Ja te einostit mielemi. Mutta han lä ene ko telefona vai avisa det där ningo det min dietti auto gitti om idag på. Nåte. Mutta sen har också. Mut det samma gjort att han ikki mahtsa tietä. Det han lä mesti vadda se musta ikki just det tekniikka tihte. A mina nelli nu missille kaski jaska. Kollegus vuokittaa. No, alltså man har med locka att modzon hui olurava ge ailun, mutta pormus rabba med moren agnis odzon sus. Leigo so moja kan gokto ha gaftsi vai nu. Logo i monia te kula teve. Att just sto bere valta tania to alvo aittai. Sahta tahida dohitar pedego jurti att galka olla sito alvo tamper. Tauds on doppe orru kokte vaakko. Jos to manjille te kokte vaakko, ei dooftu, että to tarpaattan. Teillä kun vedetään sisään. Ja te da orru ja doppe kokte vaakko, ja te kokte maanu, ja te kokte jagi. Ja te mod olvun tampere. Roskele etsäi sulli. Ja taas hän lei, asså da hän lei dekka somaas muittelus nie, mutta mä en laginis kahtan tän. Ja de, alltså jos suunnjelas vuotta ja dekka tiekus tuotta vuotta, vai dekka tiihkujuvun tiekus, tiihkujuvun tuotta vuotta, kalka teko tsaakka, vai? Tehän, tehän saatte nuu paskit oppi leikit. No, tälle, tas, taas le juokaa diet, että tälle olla saikki per kovat, niin mä ajattelin, että me valdi sisään, passiiva latsa taas lasin valdi tai sisään. Ja det är dal, missä on skärpma lumman, det går olla saikki. Ja mun douden dan, että det går da valti padseleen ja ene. No mä olen vaan laittanut ehkä puolutelefonana, me ei muhti min geivahan. Pere taadihti, kun mä tarpan raafi. Tai niin kun mä olen sinun harjana taas, että mun siellä on TV ja mun siellä ei pere puolutelefona. Ja de laitan smartphone, jos me ei koktua vihton plokka. Ja de ei muuta sleijuoka. Tiedä, että ei tohi tarpe noulu skärpmaitu elämissä. Jos tälle joka meillä huidehalas, to se on missä muittella tunne, mä lopihan. No tie lihtsä te outskuului raava, jos johkehan sahtaa lohku niitä ja ashi arkapäivin. Tälle heitti shapemaikon. Huipurre. Ailu, lekkuis juuri takahtu ei pirra. No mun mielestä sen häljen mahtsafel tai käärittäjä tai tutsami, jotta tuossa on huivuutolla raavaa toppe.
tai ehkä ja tahla maitta ei tänä nuo munja pokta mofta ja tänä nuo atsipas vaan tahla lemasen just tänä tällä lemasen svellemassa ja siitä kaunomman kelan tehtu ja tahte tahla vähän lemasen varra vaikka paaltonaskia te IT te olle ja te massa kaatsalta te tälkö ton hui vuodolla tse ja kievahla tse chili ketta on tätä pohta tänä hui lunttolas ja tänä nuo tällä arkapäivi tihtolakkaite tahla huimillakin tuossa Tampirran lohkat ja just tahti makkäri eskuutehlaavan käärillä eskuutehke kuoppuun ja niin eteen. Tai Pirra muistelisi se. Ja joo. Ja mutta hän leitekään, tähän leitekään, kun mä oon ohtsen ta resepta, ohtolaan se ta vuoki, kun ta rieftes vuoki. Ko tuzzo kovada sa gomo galgan dahkatan. Ja mä oon indiehtän teko kuappes kalegen mesti. Ja de, no muslei lihkunu, että ta lei suomiski lei sestan mahtu da birra mu vegan. Ja mo hahpeen juuri just hahkata, et eru joudal gorila manjit. Ja de, tälle karra fyysänä stingani ja tälle karri, tälle tahkon pahkin ja nahkin. Ja, mutta tälle näin enekonu ja te mo odzun alle tego aso taolmos tillegi mun ja tahna jo alle puorhit. Ja, että ohtoin tajalta kämpärä. Niin, että tällä ei ole tinga vai tiedä, että minun kaiken taipmidit ja te taa sokille, että kun iskan kova tasa ja tai haas, että kun ipmillä just tämän pirramo saakasta. No, mutta tähän ei tehdä alas pitsaatta resepta kirjai vai olmo tustevas. No, tudzu kohti kaari ja att ipmira sullen ja struktura ja manin tahka muhtin tinkka ja niin ja ties kotsanja näitä teih kovui me saarko tässä te tonsena tehne muistelusu ja nuladzi näitä jälkeen munja näi manin tälle lehta kovat jo tähän nyt saat non min maailme dego koko saami maailme vainu le dego nie go min juuri maailme ja dego nie att dan le mutta oi dalle vittes fadda min lyts som sagt den sagasti oftsologi min ofta bereda birra mutta le sad non min maailme oinu ja go min le juurtan ellima ja ilemit ja jaapmima ja ellima ja visut. Ja nähtä leitäkö tekkar vuorru. Ja te johke no äiti, mutta tuoran lullisaamin tähän olo, mutta leimasankin heille no äitit, kelle keivahan kevri. Ja tähän on aina, että doppele olo ene formaliseerin, tätä kovaat ja tälle tekkar siellä aikaa systeeman ja tai niin kuin tälle huiteen halassa takalkkaan saada nyolöka, juuri just ennen kuin viisi jätsää tahke. Mä ajattelin, että siis leidäkään aktaansa tulkkoon maalle. Mutta toppen ei, mä oon niin tiedä juuri, mutta kun mä kehtsän tai tolos lullisaami kivyrit, että mä mesti teko aina erudas tai kovaina, että leko noaiti leimasan vai pere, Pere, mutta tekkärki ei nosti, että olla David oli siitä isi tai siitä emit, kes leidä ohtus vastaus. Mutta mesti te kohta sahta vainit, lego ei lego tekkärki le tietnä leppumannan vai ei. Mutta huomain täällä, kun vastlohkentakin, että kohtsua kun jätä noitin. Mä oon inlet ahkan tää mun kirjin. Ei. Mm-hmm.
kohtsi kun etsahton äitin. Muhtimat. Mun moille sihtan. Ei. Kommentin. Tälle just kalke mahtsait teih. Mä me vehti teih nomai noi mahtsait. Mm, joo, tähän lähe. Ja demo kaunen, mä hänen huomannut, että tämä hilpere no äiti. Tälle kuopas noi. Mm. Ja nissun ilen no äiti, nissun le kuopas. Ja tähän taas le sierra, asu just tälle meuriskaari, mei nissun keivaan tälle kuopas, kuopas kovaadas. Vai kuopas kuaftis. No, taas le erro. Ja täällä joga me maalhan teko että olmo kalki muistit te saan että ta tohpagat le huide halatsa te min teko misle ta gella aimun ja no kot gella minä vel kerka no muike kot tässä on ollut saani mitä ole roggan noi makullu josku ja mä hei inle makui makullu niin tässä sain. Saattako muistelit tuossa vähän? Tai saanit. Joo, tähän lähe, tällä maankka. Mähän musle jorgalan paragu. Tinhan piäite muu jorgali ofto saani, vai tsilläkin ofto saani. Mä saani kalkkali keivahit saamikille, kun tsilläkin joi, näissä tähän leidäkkär. No, tällä ei teko tsiilläkin, että noitti vehkevonja. Vai teko pere tai vehkevonja. Tällä ei vähän ehkä tsiilläkäs. Ja mä hankin vähän pelle siittu. Pere tsiilläkin, että eeru tai saani kaskan. No, missä lähtää tuohpakat? Missä lähtää tuohpakat? Saat no noita vuhti. Ja tää saani hei kaunu tarukille hiki englaskille. Jos mä annan New Age maailmaa, ja tähän teko siis lesin saanit, mutta tähän leet. Tuo tekkar. Me sinne raahkataan perä. No, saamikille saakasti tai haasi pirralle olu alkipuun. Ja tälle akta saat, niin oudamerkka tihti, muun mielelle huisomaan. Ja tälle ilmi. Ja ilmiille tälle justin sokimahta saamen kielä touda saani ipmil. Mille tälle vuolekan taas, tälle lahkalaga, tää kuokit saani. Ja ilmi ja ipmil. Ja tälle mä oon tehnyt saani näin, mutta jos min juttu tai tää kuokit saani. Tänko ilmi, tähän sielläkin joka tai sielläkin joita me ei imahti teko lohkat ruohakille. Tai niin kuin tämä on sahta lohkat. Doppele nuu unhaas ilmi. Vai susle nuu vuokas ilmi. Vai että tälle ilmi, tälle hietsää maailmimesti. Vai että tälle... ja tälle demo kullen ohtuu kielää tutkiikin tuodaan logoja, että visutat varimaailmi kielain tähi kaunu. Tämä saat niin. Mutta mesti viisu ietsää kielään, erinomaisesti emialmu kielään. Tämä saat niin kaunu. Mitä silläkin teko tämä juoka, tämä esensä maailmin. Tämä on mille teko visu siste. Se oli amerikkalais, no, että se on logoja, että aina laatse, kun saattaa juuri, tämä on leijosta muita, teka Boris Hippit kuhtarologun. Kelohke. Can you feel the vibe, man? No, tälle rekkaan saat niin. Oktale ei mielenkiintävässä naamuhittaa näiden mun ristalla, ne on symbolan kievahuvun jo outal kristallas vuotaa, että ehkä nuo säämäläs ärpevirras symbola, että tiehle ei mun ja maita taipas olla tiehtoa. Mutta han levalle luntulas jos jutta. Tähi ga tähän i kai pidovu nuolu pizza kokte saadzuna. Logic. Joo.
sähteleki nuotella tällä vuosta symbola olmos vuora historiaan vai nuppa vai no. Tähän minun huomaa me olla aika. Ja tähän mä oon aina teitä oloskaarin, että sinne merkken ristaikun tai symboleit. Ja että teko tolos luohtemurra saamikille, että teko skulptuura, mikä alkaa teko kovit, että ipmila vai tämä vuonjama saa teitä uvri. Tämä on näille merkki juvun tekkar ristain. Ja le merkki juvun. Mä haluan saakasta tai haasi pirran teko liitsi elli. Eli arpeviro min liikko teko saakasta tai pirra, että tämä lei vai nuu min taga eme vain. Tälle lahna ei haasi taas. Mun on tullut jäädä, että teko kumpana tällä ohtaa, että ei kohta saa niin siitä ja siitä. Siitä. Se ei tiedä. Tässä vähän, tällä tolos saatnia. Ja muhtin olmo eivtuhit, että tällä kuolkan tekkar puolessa germanalas kiellan, mille jaukkan mankka tuo jakeaikin. Mutta tällä hietsää sielläkin hän sanoi, että tämä niin kuin tälle sullussa saat niin Sibiriassa. Moin just täällä moin muistetaan, mutta on ennen se killi. No tälle vähän vattis muhtimin lohkat maastalle huolegan ja niin. Mun mitään tapulun kaatteen, mun Ja taas le sierra namma näin. Meitä pesä lohkatte, Angel. Joo, mutta tällä alkii vähän aiki lehki unnan. No, että kiihtyy, kun lehti kuultelen. Tokolka vissa lohku tiivtä outla ailura. Jaa, joo, just. No, läke puhelu. Joo. Mä kalken lohkaa ofto tiivtä, mille tälle alle ootni. Ja tälle hui finjista näin. Ja tälle leijakille valjentaan. Mutta tälle akta hietsää, mille tälle... Tuo sinun lohkan mielellä, tähän oli kuhki. Tälle teko... Tälle semme fatta pirra, mutta vähän... Niin kuin minulla on akti lohkan, tämä tiivtä me leijaa eivtuihin. Ofta etsää kirja saakasta tälle missä. Mutta tähän le muu norra vuora pirra, ja kun norra olmos juurta daamille leemassa, ja tei ofti puolella vaihe. Ja kun heille vielä sihkar rektasi taas min harbivieruja. Mutta tähän on silki vähän min maatari. Tili näin. Ali talma nuorra vuhti. Taamille jäska. Taami ein ella almo muittus. Nu kuhki norru. Ikku kiikkile muihtanon. Ikkule kullan. Ahte eska dalei. Kun maadari varja ledzit. Min kehtse. Min torju. Eska dalei. Kun heiri pielut tjudze. Ko ogohalle min, ko sattemme tiehka siskimusa. Talmi ellit jaska huoras, manjil raassu. Mutta ein sikehtsemin, ein.
Olugitu, Frederick, Lea, Ailu, Inga Victoria. Olugitu, everybody, thank you so much for being here this evening, for joining your forces with these amazing speakers. And of course, we can't leave the evening without giving them a very special thank you. So my colleagues are going to offer some flowers. Please join us in a very warm round of applause for them.